Oikein hyvää iltapäivää tai iltaa teille kaikille. Täällä on edessä Tanton orkesteri Keravalta. Jos ette tienneet sitä edestään, niin tämä on erinomainen nuoriso-orkesteri, joka soi todella kauniisti. Me ollaan nyt tuolta Tammi-helmikuusta asti tehty yhteistä retkeä musiikin parissa. Puhuttu musiikin hahmottamisesta, harjoittelusta ja jonkinlaista draaman tekemisestä. Ja tätä on ollut ihana tehdä itsekin, pitkään aikaa ollut näin nuorten soittajien kanssa tekemisessä. Järvenpäässä tosin tehtiin musikaalia, mutta siinä oli hieman varttuneempia mukana ja tämä on tosi mukava retki. Ensinnäkin kappalehan on itse asiassa hieman tuusulalainen, jos ette tienneet. Merikannan kullan murunen sanat nimittäin on Erkon tekemät. Kaikkihan tietää Erkon tarina siitä, kuinka tuosta talosta hänen kihlattunsa juuri ennen talon valmistumista lähti menemään, johonka Erkko sanoi, että pesä tuli valmiiksi, mutta lintu lähti tiehensä.